Joonis Musen syöttö ei Benjamin Heikkistä tavoita, joten vielä ei kertaakaan ole. Pargas IF pallon kanssa päässyt keskiviivan yli. Nyt kuitenkin pääsee välittömästi vaaralliseen hyökkäykseen. Gesin Voka pelaa Heikkiselle. Heikkinen hidastaa. Löytää vielä syötöllä Pirhosen. Pirhosen paikka ja välittömästi Pargas IF ottelun ensimmäistä paikastaan 1-0 johtoon. Pargas IF tämän kauden avausmaalin ykkösessä iskee Ville Pirhonen nopean vastahyökkäyksen päätteeksi. Joonis Muse. Hän ei jalastaa pallo puolustukseen. Muse uudestaan. Ja tässä nähdään hyvin, miten merkittävä rooli Musella on tuossa keskikentän pohjalla, kun nyt tulee PK ja Olmes Garcia. Kova laukaus oikealla jalalla. Maanuoliainen menee kuitenkin reippaan näköisesti Piffenin maalista ohi. Tulee suoraan Nevälle. Nevä palauttaa eteenpäin, mutta ei mene omille. Terävä. Terävä saa Piffen kippari Vokan selkäänsä. Terävä painalla syöttää suoraan Heikkiselle. Heikkinen lähtee haastamaan jalkavapaa. Laukaus lähtee ja 2-0. Upea on 19-vuotiaan Benjamin Heikkisen laukaus. Ja myös Benjamin Heikkiselle uran ensimmäinen maali miesten ykkösessä. Shokkihoitoa Pihliksessä PK35:lle. Kakkosen B-lohko viime kauden voittaja sarjanousija Pargas IF johtaa peliä jo 2-0. Ja nopeasti käynnistyy tälläkin kertaa vierasjoukkueen hyökkäys Esa Terävälle. Syöttövirhe ja Benjamin Heikkinen täräyttää komeasti uran ensimmäisen maalinsa ykkösessä. Medinan suoraa laukausyritystä. Lupa vaparille myönnetty. Keskityksen kautta mennään. Se tulee loistavasti. Tässä on erinomainen tilaisuus, mutta eteenpäin Voka taitavasti suojaa. Tulee siitä Aaltosesta ja ohi edelleen Voka. Avustava lippu pysyy alhaalla, joten pallo pysyy kentällä. Voka, futsal-kenttien taikuri, yrittää löytää tietänsä vapaaksi. Siinä on 3-0 jo erittäin lähellä, mutta ei mene kohti maalia tämä laukaus. Hussein Mohamed. Keskitys lähtee, se tulee lupaavan näköisesti kohti Olmes Garcia. Vähän kuitenkin liikaa eteen, aavistuksen verran liian korkeana, mutta yllättävä oli Hussein Mohamedin keskitys. Ja tuon kauden 2020 päätteeksi AC Kajaanin tarina päättyi lopulta putoamiseen ja sitä kautta konkurssiin, kun nyt tulee Hussein Mohamed. Mohamed haastaa, laukaus lähtee oikealla jalalla ja PK kaventaa. Hussein Mohamed! Uran 43. ykkösen ottelussaan tekee upean maalin. Lukemat PK35-1, Pargas IF 2. Ja upea on tilanteessa Mikel Medinan jatkokanta päällä. Jopa takavasaralla tästä olisi Hannu Tihnenkin kateellinen. Kaudella 18-19 Putsan liigassa. Tolppaan tulee tämä ja on lähellä, ettei Piffen tästä siirry jo 3-1 johtoon. Sen verran täytyy sanoa, että tämä selostamo on sivussa, että ihan kaikkia tilanteita tuolla oikealla puolella ei nähdä, mutta nyt tulee kuitenkin erittäin vauhdikkaasti eteenpäin Olmes Garcia, mutta hyvin puolustaa edelleen siinä tilanteessa Adolfsson. Sieltä lähtee Garcian kestys edelleen pallo leijalle ja lopulta Hakanpää pääsee katkaisemaan. Salmiselta Tykkyläiselle. Tykkyläisen vasuri vapaana. Keskitys leijailee boksiin. Se kuitenkin katkaistaan. Sitten on Salmisella seuraava paikka. Kaukaa lähtee. Kävi tyräleikkauksessa syksyllä, joten viime kausi meni siinä mielessä vähän hännisellekin pipariksi. Omar Jamari istää pallon, pelaa nopeasti eteenpäin. Olmes Garcia, sitten on seuraava paikka rakentamassa. Miguel Medina hakee uran ensimmäistä maaliaan ykkösessä, mutta Nevalainen tekee nousua. Hänkin pääsi viime kaudessa ykkösessä debytoimaan. Pelasi 6 matsia, 2 runkosarjassa ja 4 alaloppusarjassa, kun nyt on seuraava Omar Jaman paikka. Mitä keksii Miguel Medina? Tällä kertaa askeltaa pallon yli. Terävä eteenpäin. PK yrittää sahata. Nyt on sitten Omar Jamala paikka, josta hän on uransa aikana paljon maaleja tehnyt. Medina lähtee puikkelehtimaan laidalta keskustaan. Haapianen ei pääse ihan kunnolla kääntymään, vaan jatkaa laidalle. Yasin Adam, 3 vihreää paitaista pelaajaa vastassa. Hänninen nostaa boksi. Nyt on paikka siinä iskeä. Jopa tasoitusmaali, mutta ei pääse. Ei pääse Esa Terälä puttaamaan siitä päällään palloa maaliin, vaikka loistava tilaisuus siihen aukeneekin. Kulmapotku antamaan toisen polven PK-pelaaja Noah Kaijasilta. Kädet ristiin, oikea käsi pystyyn. Ja jälleen on ruuhkaa boksin sisällä. Kaijasilta lähettää leivoksen. Se tulee takatolpille. Nevalainen pääsee puskemaan. Kakkospallo putoaa! Pallo tolpaan! Käykö pallo maalissa? Juusola näyttää kättä keskelle. PK35 tasoittaa!
kertaa. Maalin tekijänä on oma tulkintani mukaan Omar Jamaa. Sillä ei ole mitään väliä, kuka maalin tekee. Nyt on PK:lla kiire. Se jää liikaa tuulettelemaan. Se haluaa tehdä tässä vielä voittomaalin. 90. minuutti. PK 35 tasoittaa. Ja nyt päästään näkemään, että kuka sen pallon lopulta maaliin laittaa. Noah Kaijasilta antaa kulmapotkun. Ja sieltä takatolpilta Romi Nevalainen pääsee jatkamaan. Ja tästä tulee tonttia. Villem Haapianen täräyttää uran ensimmäisen maalinsa miesten ykkösessä. PK 35-2. Pargas IF 2. Ja Villem Haapianen kuulutetaan tuonne tasoituksen tekijäksi. Ihan oikein siis meni Jassi Nanama, laittaa vilkun päälle, pääsee vielä nostamaan, takatolpille tulee. Tässä on Tykkyläisen paikka, Tykkyläinen jysäyttää niin paljon kuin lähtee. Tykkyläinen vie kohti päättyrajaa, pääsee syöttämään Vokan jalkojen välistä. Juusola erotoveri katselee jo kelloaan, antaa kuitenkin peli vielä jatkua. Nyt menee pillisuuhun ja tämä ottelu päättyy, se päättyy lopulta tasatulokseen 2-2. Pitkään oli Pargas IF kiinni kolmessa sarjapisteessä, mutta aivan ottelu viime hetkellä. Villem Haapiainen tasoittaa kulmapotkutilanteesta lukemiksi 2-2, joten molemmille joukkueille tästä yksi piste mukaan sarjataulukkoon. Ja sarjanousija Pargas IF avaa pistetilinsä tämän kauden ykkösessä.